No niin, siellä ollaan Merikarvian maisemissa vielä ja sittenhän viikon päästä olisi sitten Jussi messuhommat. Joo, eli Riihimäen erämessut alkaa 7.6. torstaina ja kestää aina sinne sunnuntaihin asti. Meillä tulee olemaan siellä todella iso osasto, mistä löytyy laajakattaus jikikalastustarviketta. Sieltä löytyy spintupet. Sitten meillä tulee olemaan messuilla jokaisena päivänä non-stoppina perhoheittokoulu. Sitten on perhon sidontakoulu. Eli siellä opit käyttää esimerkiksi näitä Eumerin uusia perhokalastussettejä. Meillä tulee olemaan siellä paljon hyviä tarjouksia mukana asiantuntevaa palvelusta. Joo, ja itsekin on siellä sitten mukana kaikki nämä päivinä ja esittelemässä jikejä ja myymässä ja auttamassa ja neuvomassa, että jos tarvii johonkin apua niin kalastukseen liittyvässä, niin voit tulla sieltä kyselemään. Ja tosiaan pitkät Suomen varmaan pisin jikiseinä löytyy. Paljonko niitä jikejä oli jo? Meillä on tällä hetkellä yli 1500 erilaista jikeä valikoimassa. Ja sieltä löytyy todella kattava jikikalastusmaailma. Eli jikeä, kaikki oheistarvikkeet, kelat, vavat. Sekä sitten meillä on myös veneelektroniikkaa mukana, eli Humminbergin kaikuluotaimia, minkota, sähkökoneita. Joo. Ei sinne mitään. Tervetuloa vaan kaikille sitten messulle ja nähtäänpä siellä. Joo, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelissa.